tapahtuma. Nyt ollaan siellä, ajellaan tässä ihan läpällä. Nyt ollaan kuulkaa siellä, missä ei ole millään niin väliä. Siellä, missä voitte mennä vaikka tota kylpytakki päällä sivaan tai näin. Me ollaan kuule nyt Kalliossa. Kaiken kirjavassa Kalliossa. Siellä on kato Kallion kirkko. Tää on tää taiteilijoiden ja hipstereiden ja narkkareiden oma paikka. Tästäkin ne joutui nyt purkamaan se. Tossa oli se joku semmonen katos, niin ne joutu purkamaan sen pois. Kun se kuulemma toi alueelle levottomuutta, niin kaupunki joutui purkamaan sen. Niin oli tällä viikolla, niin tällä viikolla piti saada purkutaan valmiiksi. Nythän se sunnuntaina niin on lähtenyt. Paikalliset asukkaat vaativat. Onhan täällä tämmöstä elämää. Niin kuin vaikka tämmösiä kapakoita ja vaikka tämmösiä thai-hierontaloita. Että onhan Kallio on Kallio. Ja sit tuolla noin merihaan aivan ihastuttavat talot. Ai kun ne on kauniita. Siis ihan niinku nyt koi ihanat. Noi on kyllä jotain, jotkut pitää noita jotenkin arkkitehtuuri helminä. Mun mielestä ne on suoraan Neuvostoliitosta tuolla aikkunen. Joo, kun on DDR-meininki. DDR-läistä brutalismia. Juu. Joo, tällaista täällä. Snadis Stadis. Siinä nyt meidän rakkaan kansantaiteilija huruakka Miina Äkkijyrkän tekemiä lehmiä. Ei oo Äkkijyrkkääkään Vuosaaressa nyt moneen vuoteen enää näkynyt, kun se häädettiin, että meinasin sen yhden kaverin kerran tappaa koirillansa, että pisti koirat, usutti perään. Kaveri oli ehkä semmonen nuorempi vielä, semmonen ehkä 6 vuotta silloin, mutta se on ihan oma tarinansa. Sitä voidaan sitten joskus selittää myöhemmin, että miten Äkkijyrkkä on henkisesti tasapainoinen ihminen, kun hän pikkulapsiakin meinaa koirillansa tappaa, niin semmonen Äkkijyrkkä. Aha, nyt ollaan tänne tulossa tuonne kesustaa enemmän. Kuulkaa nyt ihmiset, tämän hetken kohu henkilöt tai asiat ovat nyt tuolla. Ai, siellä niitä on, niitä kauheita jäänmurtajia, mitkä nyt on lakossa. En mä kyllä tiedä, mihin niitä jäänmurtajia tähän tää tarvii, mutta lakko on. Ja nyt ei kyllä jäänmurtajat ei nokalta liiku. Että miksei vaan myös saman tien Putinille, se voi Krimille viiä noita tommosia ja jalostaa niistä semmosia ydinkärkien kuljetusaluksia. Ihan hyvin ne sinne varmasti menis kaupaksi. Eihän täällä enää niin paljon jäätä olekaan, että täällä tarvis semmosia. Siellä on Uspenskin katedraalia löytyy siitä. Sitten tässä on tämmöstä vähän komeampaa taloa, en tiedä mikä talo tää nyt tarkalleen on, mutta sen verran on minäkin tuolla maalla enemmän kasvanut, että kyllä ihan häiritsee, kun tänne tulee, jos ajattelee, että joku ihmisraukka joutuu jossain katajanokalla asumaan. Onhan se hirveetä, jos täällä joutuu. Sittenhän ruvetaan tulemaan sen presidentin linnalle, täällä ei tapahdu mitään muuta kuin kerran vuodessa kilistellä maljoja oikein niin, että korvia särkee. Että täällä ei päätöksenteko, ja siellä on joku perkele karvalakki ukko seisoo siellä. Onks tuo edes aito vai joku lelu? On se aito. On silläkin huvit. Tuleekohan tuosta palkkaa? Varmaan kunniatehtävä. On se sit kiva, jos saa 20 asteen pakkasessa, kuulkaa paskat housussa olla tuolla, niin vois, ei siinä ole riemulla rajaa, ei mitään. Sitten vielä joku humalainen siinä kuulee häirittämässä, niin voi. No nyt tullaan tähän keskustaan. Kyllähän tuolla nokalla itse asiassa asuukin yksi tuttu, että oon mä siellä käynytkin ihan mukavia noi asunnot. Siellä on semmosia 3 metriä korkeita vähintään ne huoneistot tuolla skaattalla. Nyt on kullitettu. No nyt on kullitettu niin, että taas on veronmaksajat päässyt rahoilleensa löytämään vastinetta. Ei oo kauppatorillakaan, niin ei oo kyllä kovanmoiset pippalot nyt tällä hetkellä.
mitäs sitä nyt turhaa tämmösenä kylmänä koleana päivänä, niin... Aika ankea on meininki, mut sit kun tulee tänne heinäkuussa, niin herran jumala, ne on tuohon kadulle suunnilleen tullut ne teltat. Sit taas on tää Ruotin suurlähetystö, on tuo sininen talo, sitten täällä on näitä muita ravintoloita. No niin, tuollahan se Eira sitten onkin, se halpa paikka. Tosin kyllähän mulla yksi sukulainen asuu tässä. Ei se Eiran puolta ole, mutta tuota Ullanlinnan puolta. Niin. Joo, nää on nää Eiran talot, niin täällä on Suomen edullisin rakennuskanta. Täällä on neliöhinnassa mitattu Suomen edullisin asuminen tämmöisissä. No siis onhan se ihan hirveetä, kun eiralaiset miettii, niin kuinka kurjaa, ettei ole varaa edes uudessa talossa, vaan tämmöisissä niin kuin 100 vuotta vanhoissa rötisköissä joutuvat asumaan. Hirveetä kyllä tommosissa juukkentaloissa, että onhan tuolla kaiken hintaista, kaiken karvasta, mitä nyt väliin katsoo, niin se on aina semmonen 2 miljoonaa euroa siitä ylöspäin, jos haluaisi Eirasta ostaa asunnon. Missä nyt haluu kukin asua, niin sitä voi miettiä. Ei oo tosin noikaa talot kyllä mitään halpoja. Tossa toi kattohuoneisto tuolla noin. Toi oli... Tää on kanssa tää miljoona asuntoja. Mä en muuta tiedä nyt, kun oli tää joku Miraa ja miljoona kodit ohjelma, niin olisiko siinä ollut joku näistä uusista taloista. Mutta täällä on nää vanhat ruppanat, kun köyhät joutuu asumaan vanhoissa taloissa. Voi niitä parkoja. Kai me lähdetään Eiraakin vielä ajelee. Ei vittu. Ollaanko me rahvasta, niin meitä ei päästetä. Semmonen Eira. Harri Salo palaa nyt tänne elämänsä parhaalle paikalle. Tämä talo vai? No, se vanha. Kauas te oikein asuitte siellä? Reilu puoli vuotta tai vajaa. Mitäs siellä oli? Siellä oli yksi. Oliko elämä parasta aikaa? Sitten muutit tonne maalle eli Vantaalle ja sitten tuli akka mäkättämään ja 3 lasta ja se keskimmäinen varsinkin niin persereikä kuolla ja osaa. Eikö se näin mennä? Ei se silleen. Ai joo. No sitten mä oon ihan väärin luullut aina. Aika jännä kirkko. Mikähän tän nimi on? En oo tämmöstäkään ikinä havaa. Kristuskyrkan. Täältä on svenska täällä, kyrkan. Ihan jännä. Täällä nyt taidetaan mennä Töölön katuja sitten näin. Suomen navigointiliitto. Kyllä musta tuntuu, että naiset on ne, ketkä tonne liittoon joutuu lampsimaan. Jos sieltä niinku saa jonkunlaista ammattiapua, että miten täällä maailmassa voitaisiin navigoida, et en mä tiedä, että olisiko se kellekään muulle kuin akoille tommoset palvelut. Mikäs menee? Sporas, siinä menee vasemmistoliitto, menee Sporas mainos. Joo.